Päivää, Suomikomi täällä. Ja tänään mä tuon teille Double Nuclearin SMR:llä. Tää on mun ensimmäinen Double Nuclear ikinä ja mä sain tän viime yönä. Mä oon kyllä hyvin innoissani tästä gameplaystä. Tässä mä melkein sain non-lethal 100 plussan. Mulla oli oliko se 90 tappua sain. Ja tässä mulla oli 2 tyypin party ja se niinku auttoi hirveästi, että mulla oli partys joku tyyppi. Että sekin sai UAVt välillä ja tälleen, mut kyllä mä tässä enemmäkseen ovnasin vastustajia. Nyt mulla ei oikeastaan mitään ihmeellisempiä puheenaiheita kuin että ajattelin puhua teille, että antaa teille vähän vinkkejä tällaisen nukleaarin hankkimiseen. Eli niinku mä ainakin tykkään aina tehdä silleen, että mä menen tonne combat trainingiin, siellä mä tykkään vetää niitä, että kun siellä on helppoa vetää. Tääkin on sieltä vedetty, mutta tuskin se nyt teitä paljon haittaa. Ja tässä muuten tulee toi 8 tyypin multikilli. Kohta näette, eli nyt näkyy kohta. Tossa mä sain Remotelessin loppuun vähän panokset. Kohta näkyy nyt ultra killi, 1 tappo vielä, niin olisin saanut se kill chain. Se vähän harmittamaa, mutta kumminkin sain Double Nuclearin tässä pelissä, joka on todella loistava asia. Mutta puhutaanpas nyt siitä vinkkeistä Double Nuclearin hankintaan. Tai nuklearin pääasin. Eli mä tykkään siis mennä combat trainingiin ja siellä koitan vaan löytää hyvän lobyn ja nyt mä on tykännyt vetää silleen, että mä koitan vetää aina eri aseilla, niin se ei ala kyllästyttää mua, että mä pelaan tätä pelimuotoa. Kyllä mä nyt jollain MP7 suunnilleen pelkästään pelaan, jos mä pelaan normaalia. Ihan aitoa. Kyllä mä nyt lasken tää oikeesti ihan hyväksi gameplayksi. Ja siitä nukleaarin hankinta. Eli ainakin teinä, jos teillä ei ole vielä yhtään nukleaaria, mä suosittelen, että käyttäkää sitä asetta, millä te olette kaikista paras. Jos te olette nyt paras vaikka jollain DSR, niin ehkä te voitte kumminkin koittaa sillä. Jos te olette ihan hirveän hyvässä niputtaa, niin vetäkää ihan hyvin vaan sillä, jos teille on. Että nukleaarissa, kun sä vedät niitä, niin suosittelen käyttää non-lethal killstreakeja. Elikkä ne ei ole tappavia killstreakeja, kuten Counter UAV, UAV, Orbital tai EMPtä käyttää. Mä tykkään yleensä käyttää UAV, Counter, Orbital, koska tässä mä sainkin jo ensimmäisen nukleaarin. Tää oli muuten mun nopein nukleaari, mitä mä ikinä oon saanut. Se oli joku 2.45 sekuntia suunnilleen. Nopea nukleaari. Ja sitten etsikää hyvä lobby, missä vastustajat on aika huonoja. Tässä nyt tää oli niinku hyvä lobby sen takia, että nuo vastustajat käytti suurin osa snipua. Kun on 3 pelaajaa, niistä 2 käytti snipua eikä ne osannut käyttää sitä yhtään. Sitten sinne jossain vaiheessa joinasi 1 pelaaja, kuka nytpä tappaa mut. Tää oli niinku mulle se kaikista haastavin kaveri, kun se pilasi mun peliä aika paljon. Ja sitten suosittelen käyttäkää aina C4 klasseissa. Siis se on ihan hirveän hyvä. Se pelastaa mut tosi usein, jos mä käytän sitä. Että se niinku on se avain siihen, että esimerkiksi jos sä näet orbitaliset, joku tulee jostain portaista, jos sä et niinku halua tulla panoksiin, niin niinku heität vaan C4 ja double täppäät 4 tai onko se X sitten tossa Xboxilla, joo taitaa olla X. Niin sillä niinku sen double täppäät, niin sä saat sen tuhottua helposti ja siis se on niinku vaan niin hyvä. Mä en edes käsitä miten hyvä se voi olla. Mä vaan tykkään siitä ihan hirveästi. Vois puhua vähän Clashista. Eli tässä pelissä mä käytin SMR. Tää oli muuten mun eka nukleaari SMR. Mä halusin koittaa vaan vetää tällä, niin mä sain Doublen näköjään. Niin. Eli SMR Fast Mag Stokki Select Fire. Ja sitten mulla oli kakkosaseena Cap 40. Siinä mulla ei ollut, mä en ehtinyt laittaa timanttikamoa, kun mulla on kaikissa aseissa timanttia, niin muuten mulla olisi siinä timanttisena se. Ja sit mulla oli perkkeenä mun muistaakseni Flak Jacket, Scavenger ja mikä se viimeinen? Tactical Maskista muuten, se on aivan loistava perkki, siis se on niinku tosi hyvä. Jos sä juokset johonkin huoneeseen ja se on soksarke, niin se ei niinku ettei sumiin tai mitään vaikuta. Tai joku stuni, saat 100% siinä stunissa ja se on siinä.
Tässä lopussa nyt mä kämpinkin tässä kulmassa, koska mä en halunnut menettää mun killstreakkiä. Eli tää nyt menee toiselle piakalle ja siinä mä sit saan sen nuklaarin. Mitäs muuta sanois? Tai kertois pikemminkin, eli käs. Juu, tää on teatterista, niin tää hetkä aikaa. Noniin, nyt alkaa. Joo, mitäkään mä puhuisin? Nyt alkaa vähän puheenajat loppu, ehkä vähän vasta 5 minuuttia. Niin, muuten mulla olikin sellainen Oli sellainen kysymys, että miten olisi, jos mä tekisin sellaisen custom game montage, missä mä vedän snipula-klippejä. Tänään mä nyt hankin jo 3 klippiä niin custom gameissa, että mä sain yhden one-shot triplen, yhden triple headu-feedin ja sitten jonkun feedin siitä vielä. Kun mä koitin vaan vetää niitä headu-feedejä. Ja sitten se one-shot triple oli aika outo, kun mä vedin sen vielä Free for Allissa, niin se oli kyllä aika pulla, sanoisin. Ihmettelin, että mitä helkkuuttia just tapahtui, mutta... Anteeksi tuo. Tossa näettekin koko ajan mun TVn, eli tää on Sonyn, joku 22-tuumainen ehkä. Ja mitä, ei mulla oikein nyt puheenaiheita, harmillista, kun tää kestää niin pitkään tää gameplay, niin mulla ei ole yhtään mitään mitä sanoa. Niin tässä kun mä olen lähellä tätä nuklaaria, niin te näette, että mua alkoi vähän jännittää, kun mun aimi alkaa kusea aika pahasti, että meniköhän se yksi kohta, kun me ollaan niinku meni ihan minne sattuu se aimi. Ootas, katsotaan. Tossa toi auto räjähti mukavasti, se oli räjähtänyt jo, mutta se on vaan toi teatterilaga. Niin ja muuten, sitten en suosittele ehkä tähän mappiin käyttää jostain assault rifleä, ei oo kaikista paras, ei oo kaikista viisain teko, koska tää on niin pieni mappi, niin silloin on vähän vaikea pärjätä, jos tulee joku SMG tai haulikko, eli SMG eli submachine gun, toisin sanottuna. Ja tässä aletaankin tossa näkyy nyt toi mun aimi, kun mua jännittää aika pahasti tossa, että näette kyllä, että miten huonosti. Ja mulla oli muuten tässä sellainen ongelma, että panokset tahtoo loppua kuin aina assault rifleistä, että mä en ymmärrä mikä siinä oikein on, mutta aina ne vaan tahtoo loppua. Ja voi olla, että me upotaan myös sellainen, oliko se 147 jostain taposta, kun mä pelasin eilen yhden pelin Lethal killstreakeillä ja mä ajattelin sille, otettiin kaverikaan kisa, että kumpi saa aikana 100 plussa, niin sitten ensimmäisellä yrityksellä standoff hardpointti niin tuli. Se oli kyllä ihan hyvä mun mielestä, että voi olla, että mä sen uppaan kanssa. Jaa, tossa taitaa... Nyt mä muistan. Joo, tässä mulla on yhdestä nuklaari. Nyt tän on yhdestä nuklaari. Ja mulla on panokset lopussa. Niin nyt mä näen tuolla, että on joku tyyppi, niin mä ehkä vähän tyhmästi lähdin, mutta onneksi mä selvisin kumminkin, kun tuolla näkyy, että tuolla oli vaikka kuinka paljon porkkaa. Jos mä olisin kuollut tosta, jos olisi siellä. Ja tossa vielä epinen C4 tappoi itsensä. Jaa. Tässä oikeastaan tää peli olikin. Mä voisin kilata tän tohon loppuun vielä. Niin mä näytetelen noin mun statsit paljon mä sain. Todistaakseni, että sain melkein 100 plussaa. Niin, sitten laittakaapa vaikka kommentteja, että millaista gameplaytä te haluatte. Mä voin koittaa hankkia ja teille sellaisia. Toi Suomikomi 1, niin se pelaa vähän toisenlaisia pelejä todennäköisesti sitten, että tossa on statsit 99, 12 000 scorea, eli ihan hyvin ja toi oli kyllä ihan hyvä loppu, kun katsoo vastustajan statseja, niin ei ne mitään hyviä ollut kumminkaan, että kiitos kuin katsoitte ja koitetaan saada 5 liikeä tähän videoon, että se olisi aivan loistava asia. Nähdään ensi videossa. Moi!